2 käsijarrua, siinä on vaijerikäsijarru ja tässä on nesteellet ja kahvapohja. Kun sä käännät kerran, tulee virrat päälle, jos sä käännät toisen kerran, niin silloin vasta syttyy valot. Eli 2 kertaa. Mutta ensimmäisellä asteella jo on myös ledit päällä, eli silloin voi kyllä päristellä omassa pihassa ja niin edespäin. Kun käynnistää, aina vapaalla, aina jarruu, täällä on etu, taka ja 4 piiriä altajarru. Jotain jarruu, aina vapaalla ja sitten tossa on käynnistys. Jos vaihdat vaihteita, kun et paina jarruu, niin sammuu. Eli silloin vaihteiden vaihto sama homma. Ja kun vaihdat vaihteita, pitää aina olla paikallaan. Ei vauhdissa. Siellä on low, eli hidas puoli. Tukki kuormaa jotain tosi raskasta vetoa. High on ihan normaali. Myös itse teen esimerkiksi lumihommat highlla. Sitten on neutraali, eli vapaalla, ja sitten on pakki. Ja jos joudut pahaan paikkaan metsässä, ajat tarpeeksi syvälle lumihankeen, pistä pakin, annat kaasua, et haluisit peruutukselle tehon, niin siellä on rajoitin, se hakkaa vastaan. Eli se ei anna kuin X määrän tehoa peruutukseen, mutta kun pidät nappia pohjassa ja annat kaasua, niin silloin se antaa täydet tehot myös peruutukselle. Sama homma paikallaan, taka-nelivetoja ja lukon kytkentä, eli nyt on nappi ylhäällä, täällä lukee 2VD, ja sitten tässä on niinku takaveto, kuva. Painetaan nappia, kuuluu loksautus, se kytkee se sähköisesti, nyt on neliveto. Nelivetohan nyt ei tarkoita, että siellä on lukko, vaan jos nyt lyödään tolppaa kiinni ja annetaan kaasuun, niin siellä pyörii vain 3 pyörää. Et siellähän on niinku kitkalukko edessä ja täyslukko takana. Sitten kun käännät tosta, niin sitten tulee etuperälukko, eli sitten se on 100% lukko. Lukko päälle ei saa kääntää, koska se murtaa muuten niin paljon. Eli suoraan, jos jäät johonkin pahaan paikkaan jumiin tai jotain, niin lukko päälle, ajat mistä pitää mennä, lukko pois ja sitten jatkat matkaa. Täällä on mode ja set-napit mittaristossa. Täällä on kilometrimittari, kierrosluku, trippimittari A, trippimittari B, sitten siellä on todelliset ajotunnit, sitten on tuntitrippimittari, keskituntinopeus, maksimihuippunopeus, mitä tää on ikinä käynyt, maksimikierrosluku, kello ja sitten painat seuraavaksi, niin rupeaa vilkkuun EPS, eli ohjaustehostin. Nyt se on maksimi, setillä sen saa pois, minimi, maksimi. Et pois tai minimi voi halua, jos ajaa esimerkiksi asfaltoidutiellä tai muuta, niin silloin se voi olla liian löysä se ohjaus niin kuin taas tuollaiseen täystehostukseen. Ja sitten taas täystehostus metsässä ja niin edespäin. Polttoainetankki, 18 litraa, lukollinen. Sama avain menee noihin säilytyslokeroihin tuossa sivussa. Polttoainetankkiin, rattilukkoon ja virtalukkoon. Joo. Ja polttoaineena käytetään 9,8. Kummallakin puolella on säilytyslokerot. Siellä on tiiviste, ettei mene vedet sisään. Siellä on 12 voltin virtapistoke tällä puolella, toisella puolella ei ole. Siellä saavat puhelimen ladattua. Kun laittaa takaisin, niin täällä on 2 tällaista paljetta. Katsokaa, että ne osuu näihin koloihin tuolla, koska liian usein niin ihmiset vaan runtaa sen sinne päin ja sitten vääntää sen väkivalloon ja sitten halkee jonkin kupipalkeista. Tässä on rattilukko. Kaikki pitää olla käännetty vasemmalle. Kääntö, paino, kääntö. Nyt siellä on rattilukko päällä. Ja sama juttu kun käännät, niin noin. Ja sellainen hyvä vinkki, että jos tää ei ole lukitustilassa tai lukitulla alueella, aidatulla alueella tai jotain muuta, niin rattilukko päällä. Jos varas vie silleen, että avaimet on virtalukossa, niin virtalukosta pois, mutta ei ole rattilukossa, ei ole missään kettinkilukossa, ei ole autotallissa, aidatun pihan, niin silloin vakuutusyhtiöt varmaan. Pinssi tossa. metriä. Tosta. Vinssin pituus on 13 metriä suunnilleen. Jos
pitää vetää jonnekin pitkälle, niin kuin vaikka 10 metrin päähän puun ympärille, niin täällä sivussa on rulla. Suosittelen, että ei huudata tuolta nappia, koska se syö niin paljon virtaa, kun sä joudut jurnuttaa sitä niin kauan. Eli kääntää rullaa, niin silloin tämän pystyy käsi vetämään pihalle tämän pinssivajeri. Takas veto päälle ja sitten sä kelaat esimerkiksi mönkiä niin kuin vaikka suosta tai mistä ikinä onkaan. Jos tää on pitkällä ulkona tää vajeri, niin älkää kelatko sitä tällä lailla vapaana sisään.